Tervehdys täältä Sedu Suupohjantien studiosta ja tervetuloa tämän syksyn 3. Sedu Live-lähetykseen. Tänään me tutustutaan erityisesti tekniikan alan opetukseen ja myös uudistuneeseen, lokakuussa valmistuneeseen Sedun Törnäväntien oppimisympäristöihin. Mun nimi on Juha Riippi ja mä työskentelen Sedun kansainvälisyyspalveluissa ja toimin tänään studioisäntänä. Tervetuloa mukaan linjoille. Syysloman jälkeinen arki tuolla Sedu Törnäväntiellä on käynnistynyt erityisen iloisissa tunnelmissa, kun vuonna 2017 alkanut tällainen suuri perusparannuskorjaushanke on vihdoin valmistunut. Ja Liven ensimmäisenä vieraana me saatiinkin tänne koulutusvastaava Jani Saarimaa, jonka kanssa nyt pohditaan, että mitä uutta ja mukavaa tuolta Sedu Törnäväntieltä löytyy. No, Jani, mitäs uutta nyt sitten sähköalan opetuksessa tuolla Törnäväntiellä on? Hei vaan. Ja tervetuloa studioon. Meillähän löytyy kaiken näköistä siellä. Uutta tekniikkaa ja uusia upeita tiloja. Kyllä on tosi mahtavaa. Ja kaikista eniten nyt tietysti on puhuttu tästä, joka on uudet teknologiat. Puhutaan tuulivoimasta, mutta toinen, mistä puhutaan paljon, on aurinkosähkötekniikka tai aurinkoenergia, mikä on korrekti termi. Ja siellä siis löytyy joku tällainen niin kuin asennusterassi. Niin mikä tällainen asennusterassi on ja mitä kaikkea täällä aurinkosähköosastolla nyt siellä Törnäväntiellä on? Kyllä, asennusterassi. No siellähän tietysti otetaan aurinkoa keväällä niin, kyllä. Kesällä. Eli tämä on tällainen aurinkopaneelien todenmukainen opetusympäristö. Jos aurinko paistaa, niin paistaa. Jos vettä sataa, niin vettä sataa. Eli tällainen turvallinen asennusympäristö, mikä on oikeasti katolla oleva aidattu tila, mihin asennetaan aurinkopaneelien telineet, aurinkopaneelit. Eli sinne asennetaan ja puretaan, kuka opiskelijaryhmä on tekemässä, niin ne kasaa ja taas puretaan. Eli siellä voi turvallisesti työskennellä katolla. Joo. No miksi tällaiset tilat nyt sitten päätettiin rakentaa koululle, eikä suoraan vaikka tehdä sitten asennuksia Sedun rakentamiin taloihin? No kumminkin kun uudistuvia energiamuotoja, tuuli- ja aurinkovoima, niin tämä tehtiin sitä varten, että se vastaa näitä tutkinnon perusteissa olevia tutkinnon osia, eikä saadaan vastaavuus sille. Eikä saadaan todenmukaisesti asentaa, toki asiakastyöt sitten se on toinen asia, mutta saadaan kouluympäristöt tehdä Kyllä. ihan oikeita asennuksia. No ketkä kaikki Sedussa sitten voi tätä aurinkosähkötekniikkaa opiskella? Periaatteessa kaikki sähköalan opiskelijat ja vielä sellainen, että on rakennusautomaation tutkinnon osa, niin siihen niin kuin jatkumo on niin kuin aurinkopaneeliasennukset, eli tässä rakennusautomaatiossa käydään niin kuin antennijärjestelmiä ja valojen ohjausjärjestelmiä ja kiinteistön ohjausjärjestelmiä. Tämä on niin kuin sen päälle sitten tosi hyvin soveltuu sitten tämä. Joo. No miksi sä suosittelisit, että aurinkosähkötekniikkaa opiskeltaisiin? No, tämähän on sinänsä sähköalalla sellainen asia, että jos ottaa kuluttajan näkökulma, niin tämähän on niin kuin aurinkopaneelit on kaikkien kuluttajien saatavilla. Niin sillä me sähköalan opiskelijoita sitten, että osataan tehdä oikeat mitoittaa aurinkopaneelit, käyttää oikeita komponentteja ja tietysti se dokumentointi ja tarkastukset, että tehdään säännösten mukaisesti. Tämä on se oikea. Ja kyllähän tämä tosi paljon on ollut mediassa, kun katsoo talojen katolle, niin tosi paljon on yleistynyt. Että todella hyvä, että asentajat ovat sitten päteviä myös siihen. Että ja oliko niin, että onko siihen joku vaatimus, että tavallaan jotka aurinkosähköjärjestelmiä jatkossa tekevät, niin pitää olla käytynä tämä koulutus? Kyllä. Tämänhetkinen tilanne on, että se on vapaaehtoinen tällainen sertifiointikoulutus. Joo. Tämä tulee sitten jatkossakin aurinkopaneeliasennukset tulee luvanvaraisiksi. Ihan lähivuosina tulee. Kyllä. Nyt voi ostaa kuka tahansa ja ostaa ja asentaa, mutta siitä on tullut, että niitä asennetaan väärin ja väärin komponenteilla. Siksi sitä. Kyllä. No sitten Törnäväntiellä on myös tällainen kuin robotiikkaluokka.
Ja voitko kertoa sitten, että mitä siellä voi tehdä ja onko se jo täysin toiminnassa? No periaatteessa on täysin toiminnassa, vielä pitää vähän muutamia robotteja siirtää, mutta täällä tehdään sitten, ehkä on tällainen simulointiympäristö. Toki siellä on nämä oikeat robotit käytettävissä, mutta ensimmäisenä simuloidaan esimerkiksi robotiikan perusteita, ohjausjärjestelmiä, niissä käytettäviä työkaluja ja tietysti robotiikan turvallisuus. Eikä näitä käydään läpi siinä luokassa. Joo. Ja miksi se on sitten osaamisen kannalta erityisen tärkeää, että on tällainen robotiikkaluokka? Eli tällaisen, jos olisi vaikka kunnossapidossa, niin joo, tiedetään niin kuin robotiikan perusteet ja sitten tässä automaattisten toimintalinjojen komponentit, turvallisuus ja niin kuin huolto. Niin tämä on niin kuin siihen tärkeää. Että pystyy sitten simuloida sinne oikeaan työelämään, että mitä se sitten siellä olisi. No entäs onko tällaiset oppimisympäristöt yleisiä nykyään vai onko tämä nyt sitten, ollaanko tässä kärjessä, jos vertaa muihin oppilaitoksiin? Osaatko sanoa? Seduhan on niinku kärkipäässä, että meillä on siinä niinku vuosien varrella, että ei ole hetken, tämä on niinku vuosien saatossa kerätty tätä. Kyllä. Välineistöä ja opetusmateriaalia tähän ja se on niin tosi tärkeä sitten. Mahtavaa. No nyt meidän katsojat pääseekin katsomaan sitten Törnävätien kampukselle ihan videon muodossa, että miltä siellä näyttää. Hei vaan! Tervetuloa Törnäväntien kampuksen sähköalalle. Tulkaa katsomaan, mitä mielenkiintoista täältä löytyy. Tervetuloa Törnävätien tieto- ja viestintätekniikan työtiloihin. Tervetuloa tutustumaan tekstiili- ja muotialalle. Tervetuloa elintarvikealalle.
Tervetuloa autoalan tiloihin. Sähköisistä tunnelmista sitten siirrytäänkin yhteen kevään 2024 yhteishaun suosikkikoulutuksen pariin. Ohjelmistokehittäjän koulutus on haettavissa nyt myös tulevana keväänä 2025 yhteishaussa. Ja nyt koulutuksesta meille tulee kertomaan opettaja Antti Haataja ja opiskelijat Tuukka ja Mikhail. No niin, tervetuloa tänne studioon. Ja Kiitos. Ensimmäisenä kysyisin Antilta, että mitä kaikkea täällä Sedus tieto- ja viestintätekniikan alalla voi opiskella? Täällä Sedussa voi opiskella tieto- ja viestintätekniikan alalla IT-tukihenkilöksi tai ohjelmistokehittäjäksi. Eli nämä kaksi ovat ne vaihtoehdot. Kyllä. No, miten sitä toteutetaan täällä, tätä koulutusta? Toteutetaan hyvin käytännönläheisesti, tekemällä oppien, yhteistyössä opiskelijoiden, henkilökunnan ja ennen kaikkea työelämän kanssa. Joo. Ja joillakin voisi olla semmoinen käsitys, ehkä itselläkin vähän, että se on aika paljon koodausta. Pitääkö se paikkansa? Onko se pelkkää koodausta? Meinaatko, että vähän nörttihommaa? Niin, onko nörttihommaa? Koodausta on, mutta ei todellakaan niin kuin pelkästään sitä. Koska on tärkeää, että asiakas saa sitä, mitä haluaa. Määritellään, suunnitellaan huolella, sitten toteutetaan, testataan ja myös käydään jatkuvaa vuorovaikutusta asiakkaan kanssa, kenelle sitä ohjelmaa tehdään. Ei ole pelkkää koodausta. No niin. Eli minkälaisiin työtehtäviin sitten valmistumisen jälkeen voi opiskelijat päätyä? Monipuolisiin tietokonealan työtehtäviin, esimerkiksi ohjelmistotestaukseen. Testataan ja varmistetaan laatua. Ja sitten on ohjelmistosuunnittelua, ohjelmistokehitys, tosi monenlaista työtä. No, onko sitten jatko-opintomahdollisuuksia tällä alalla? Aivan loistavat jatko-opintomahdollisuudet. Esimerkiksi geotekniikan insinööriksi opiskella ihan täällä Seinäjoella. Joo. Onnistuuko väyläopinnot? Kyllä onnistuu. Onnistuu nekin. Yliopisto-opinnotkin onnistuu, jos haluaa. Taivas on rajana. No, mitäs nyt sitten? Tuossa äsken nähtiin jo vähän videota tuolta Törnäväntieltä ja myös teidän koulutus on siirtynyt väistötiloista. Te olitte useamman vuoden Karvarin kadulla väistötiloissa ja nyt olette ihan muutama viikko sitten päässyt näihin uusiin oppimisympäristöihin tai uuteen oppimisympäristöön Törnäväntiellä, niin mitenkäs siellä arki on lähtenyt ja onko hyvät fasiliteetit? On todella loistavat, että itsellä piti vähän nipistellä, että ihan niin kuin hotellissa olisi. Että on niin kuin aivan huipputilat, että niin kuin tosi luova ympäristö. Ja tykkään siitä, että siinä on toiset alat. Kun on oltu vähän erakossa, niin nyt siellä on esimerkiksi sähköala ja muita tekniikan aloja siinä lähellä, niin on helppo tehdä yhteistyötä eri alojen kanssa.
No mitäs opiskelijat, ootteko samaa mieltä, että on nyt paremmat oppimisympäristöt kuin tuolla Karvarinkadulla? Juu. On se vähän puhtaamman näköinen. Joo. Ja kuinka monetta vuotta te opiskelette? Ensimmäistä. Okei, eli teillä on nyt muutama kuukausi opintoja takana, Karvarinkadulta ensin ja nyt sitten pari viikkoa jo Törnäväntieltä, niin onko teidän mielestä opiskelu vastannut niitä ennakkomielikuvia, mitä teillä oli alasta? Joo, aika lailla. Joo. Paljompi. No mikä teillä sitten, mikä teitä innostutti hakemaan tähän ohjelmistokehittäjän koulutukseen? Ala itsessään. Näki sen, miten se yleisesti toimii, niin se oli sen, että tämä voisi sopia itsellekin. Ja oliko niin kuin jo pitkään selkeä, että tämä on se ykkösvaihtoehto, mihin hakeudutte? Joo. No mikäs esimerkiksi Mikael, mikä sun mielestä on ollut parasta opinnoissa tähän mennessä? Paras oli mun mielestä, että tietokoneen kassaminen ja ohjelmointi, koska mä todella kiinnostunut ohjelmointia. Joo. Entäs Tuukka? Mitäs sä sanoisit? On nopeasti korjata, että tuossa on Tuuka 1K. Okei, Tuuka. Hyvä. Joo, on tuo ihan, kuulostaa tuo ala siltä, se on ihan oma. Joo. Mulla olisi tää heti pakko. Opettaja. Tämä on tosi tärkeää olla hyvä Tuuka, että tarkkana, koska kun ohjelmoidaan, niin yksi kirjan virhe, yksi välilyönti, turha välilyönti väärässä paikassa, niin se ei toimi. Se on syntaksivirhe. Joo, koodinpätkä meni nyt pilalle. Hyvin nostettu ala tässä esiin. No onko teillä nyt sitten, mä tiedän opinnot on nyt niin alkuvaiheessa, mutta onko teillä mielessä jo mahdolliset niin kuin jatko-opintosuunnitelmat? Että jääkö niin kuin tähän näihin opintoihin vai meinaatteko hakeutua sitten seuraavalle levelille? Kyllä se on jatkua, eli samalla tasolla, tai sitten se on parantaa tätä nykyistä sitten joskus tulevaisuudessa. Joo. Mä haluan tulla ensin joku pieni yritys, sai työkokemus ja sitten tehdä jotain itse, ei ohjelmoida. Joo. Eli niin yrittäjyys kiinnostaa. Joo. No sit siihen on kyllä Sedussa löytyy myös sitten opintoja, niitä yrittäjyyshaaveita niin kuin avustamaan. No, eli uudet tilat, te olette nyt siellä pari viikkoa ollut, niin mikä teidän mielestä verrattuna vanhoihin, niin mikä on nyt paremmin kuin aiemmin? Oletteko te esimerkiksi nyt tyytyväisiä siihen, että on niin kuin enemmän muitakin opiskelijoita ympärillä? Aika lailla. Enemmän se, että ei tarvitse käydä kilometriä syömään. Niin joo, teillä oli vähän pitkä toi ruokamatka, että nyt pääsee sisätiloissa vissiin siirtymään ihan niin kuin ruokalaan. Mehän saatiin ylennys ensimmäisestä kerroksesta toiseen kerrokseen. No niin, sekin vielä. No, kenelle te suosittelisitte ohjelmistokehittäjäkoulutusta? Siellä on pinna ja jaksaa keskittyä siihen, mitä tekee. Kaikille, kuka kiinnostaa pelejä tai miten se toimii, miten peli toimii. Kyllä. Kiitoksia teille oikein paljon ja hyvää jatkoa opintoihin. Kiitos. Tämän lähetyksen viimeisessä teemassa päästäänkin sitten tutustumaan metallialalle. Kone- ja tuotantotekniikan perustutkintoa meille on tullut esittelemään tänne opinto-ohjaaja Minna Pesonen ja koulutusvastaava Mika Lassila Sedu Lapuan kampukselta. Tervetuloa Minna ja Mika. Kiitos. No Mika, sä toimit kone- ja tuotantotekniikan koulutusvastaavana sekä Seinäjoella että Lapualla. Niin millaisen urapolun kautta sä oot päätynyt tällaiseen tehtävään? No mähän olen valmistunut itse 2000 silloista Seinäjoen ammattioppilaitoksesta levyseppä-hitsaajaksi ja sitten mä kävin armeijassa ja sitten mä tulin valituksi ammattimieheksi takaisin siihen samaan kyseiseen kouluun. Ja 5 vuotta mä olin sitten ammattimiehenä, toki tein opettajan sijaisuuksia ja sitten iltaopintoina insinööriksi ja siitä se alkoi sitten se opettajan polku. Joo, mutta se tavallaan niin kuin Sedu-polku on sitten melkein 4. vuosisata jo niin kuin henkilökunnan. Joo, 21 vuotta tästä alassa. Okei, no niin, no se on aika mittava aika. Ja ilmeisesti kone- ja tuotantotekniikka innostaa vielä näin vuosienkin jälkeen. Kyllä, joo. Tekniikka kehittyy, koko ajan tulee uusia laitteita ja tapoja tehdä asioita. Joo, että varmaan aika monta uudistusta olet tässä vuosien varrella nähnytkin.
No kuinka suosittu sitten nykyisellään tämä kone- ja tuotantotekniikan perustutkinto on? Kone- ja tuotantotekniikkaan on ollut ihan hyvin hakijoita, eli aloitusryhmät on saatu täyteen sekä Lapualla että Seinäjoella. Joo. Ja siis kone- ja tuotantotekniikasta voi valmistua koneistajaksi, koneasentajaksi tai levyseppä-hitsaajaksi. Ja kerrotteko nyt sitten tiiviisti, että miten nämä eroavat toisistaan? Onko ensin jotakin yhteisiä opintoja ja sitten lähdetään niin kuin erikoistumaan vai miten käytännössä? Joo, eli Lapuan osalta voi sanoa, että näistä on niin kuin tarjolla Lapualla on nyt sitten se levyseppä-hitsaaja ja koneistaja. Ja sitten Seinäjoella on myöskin se koneasentus. Kyllä. Joo, Rastaan Taipaleella koneasentajia sitten koulutetaan. Joo. Ja niihinkö hakeudutaan heti alusta alkaen? Niin kuin, mihinkä näistä? Ei, vaan ensimmäisen vuoden opinnot on yhteisiä. Eli ensimmäisenä opiskeluvuotena opiskellaan niitä tutkinnon pakollisia osioita. Eli siellä saadaan kokemusta sekä hitsauksesta että koneistuksesta että sitten niistä asennuksen opinnoista. Ja sitten valinta tehdään vasta siellä ensimmäisen vuoden keväällä. Okei. No, mitä sitten, jos sen ensimmäisen vuoden keväällä tekee sen päätöksen jonkun vaikka nyt hitsariksi, niin voiko sitten myöhemmin vielä vaihtaa? Kyllä meillä tällaisiakin polkuja on, että on näinkin käynyt. Ei se mikään mahdottomuus ole, että meillähän valinnaisten kautta pystyy valittamaan oikeastaan mistä tahansa osaamisalasta niitä meidän tutkinnon sisältä. Eli voi koneesta ja ottaa hitsaajan tutkinnon osia ja niin päin pois. Mutta niin, yleensä opiskelijoilla on kuitenkin jo aika hyvä tuntuma siinä ensimmäisen vuoden kevään aikana tullut, että mikä se oma juttu on. Että yleensä ne valinnat on mennyt aika hyvin, että ne mitä on tehty, niin niissä on pysytty. Joo, helposti ja kivuttomasti. Myös niin kuin koulunkin puolesta, että niin kuin kaikille suuntautumisalueille riittää opiskelijoita. Kyllä, joo. Kyllä. Joo. No, minkälaiselle opiskelijalle te suosittelisitte tätä alaa? Että millaista osaamista pitäisi olla esimerkiksi, mitkä kiinnostuksen kohteet? No mitään pohjakoulutusvaatimuksiahan tähän ei ole, eikä niinku tavallaan mitä oletetaan, että osataan ennalta vaikka hitsata. Eli semmoinen yleinen kiinnostus tekniikkaa kohtaan, kädentaitoja kohtaan, haluaa semmoisen työn, että näkee oman työn jäljen. Ja sitten tietysti kone- ja tuotantotekniikassa ehkä semmoinen tarkkuus, eli pelataan tarkkojen mittojen kanssa hitsauksessa. Tarkkuus on valttia, niin semmoisia asioita. Ja sitten ehkä ihan semmoinen niin kuin, yleensä niin kuin rauhallisuus on ehkä valttia, koska sitten on isoja ja vaarallisia koneita ja tärkeitä on nämä työturvallisuusasiat. Joo. Kyllä. Joo. No, sä kerroit omasta urapolusta, mutta millaisia muita niin kuin, työllistymismahdollisuuksia sitten on? Millaisia esimerkkejä teillä on kertoa ja onko Suomessa vai ulkomailla vai sekä että? No meillähän tietenkin, jos koneistajista puhutaan, niin nehän nyt paljon on sitten täällä maakunnassa koneistamossa töissä, että enemmänkin liikkuvia on sitten nämä hitsaajat ja koneasentajat. Ja jos ajatellaan, että viedään koneita laitteita ulkomaille, niin yleensä se on koneasentaja, joka lähtee sitten koneen mukana sinne. Ja hitsaajat sitten, niin tietenkin kansainvälistä toimintaa tehdään, kattilalaitoksia, voimalaitoksia, niin ehkä siellä on enemmänkin sitä liikkuvuutta. Joo. Onko vielä joskus, puhuttiin tämmöisestä kansainvälisestä hitsaus-sertifikaatista. Onko sellainen vielä olemassa? Kyllä sitäkin koulutusta on vielä tarjolla, joo. No, mitä te sanoisitte niin kuin vähän mainoslauseena opiskelijoille, jotka tuolla linjoilla miettii, tai potentiaalisille tuleville opiskelijoille, jotka miettii sedun hakeutumista, niin mitkä on esimerkiksi meidän niin kuin hienoimmat koneet ja laitteet ja oppimisympäristöt tällä hetkellä nyt tällä alalla sedussa? No meillä löytyy joka toimipisteestä, missä tätä tutkintoa koulutetaan, niin robotiikkaa. Sitten meillä on tietenkin levytyökeskuksia, särmäyspuristimia, 3D-tulostimia. Sekin kuuluu meidän tutkintoon ja erilaisia työstökeskuksia tietenkin tuolla koneistuspuolella. Hienot uudet laitteet. Ja uudet oppimisympäristöt aika moneskin osoitteessa tällä hetkellä. Kyllä. Koko ajan kehittyvät. Kyllä, ja hyvät mahdollisuudet opiskella myöskin siellä työelämässä työelämäpainotteisesti, että opiskelijoilla on myöskin mahdollisuus esimerkiksi 3. vuotena sitten suorittaa tutkinto loppuun oppisopimuksella. No, siinä kuulitte. Kiitos tähän astisista ja hyvää päivän jatkoa.
seuraava live-lähetys tosiaan Sedusta onkin sitten YouTube-kanavalla tiistaina 19.11. ja silloin teemana on isot koneet ja TUVA-koulutus. Ja nähdään taas silloin.